Similän ratsutila sijaitsee Tammelan maalaismaisemassa, kauniin Pyhäjärven rannalla. Ratsastuskoulun toiminnasta ja opetuksesta vastaa Mari Similä. Hän nauttii työstään hevosten ja ihmisten parissa. Järjestämme yhdessä Similän ratsastusurheilijat ry:n kanssa kilpailuja seura- ja aluetasolla. Säännöllisesti ratsastustunneilla käyvillä on mahdollisuus osallistua kilpailuihin. Opetushevosten ja ponien hyvinvointi on meille erittäin tärkeää. Heidän hyvinvoinnistaan vastaa koulutettu henkilökunta ja Mari Similä. Kaikilta heiltä saa apua ratsastustunneille valmistautumisessa sekä hevosten käsittelytaitojen oppimisessa. Meillä on mahdollisuus rentouttavaan maastoratsastukseen sekä kesäisin kahlaamaan Pyhäjärven rantaan. Kaikki ratsastusreittimme kulkevat rauhallisilla metsäteillä ja poluilla. Valoisa maneesi on käytössä talviaikaan. Ratsastusalueiden pohjat ovat hyvässä kunnossa ja kestävät säiden vaihteluja. Ratsastustunnit ja kesäkurssit painottuvat kouluratsastukseen. Opetushevosemme ovat kokeneita ja turvallisia. Heidän kanssaan voi harjoitella ratsastusta alkeista kilparatsastukseen. Tervetuloa Similän ratsutilalle.